palvelu lähtee aina siitä, sen palvelun merkitys siitä, että jokaiselle jäsenelle löytyy sieltä oman kodin läheltä se konkreettinen palvelu. Että harmaa ihmistä kiinnostaa se, että mikä on S-ryhmän valtakunnallinen markkinaosuus tai edes alueellinen markkinaosuus, vaan kyllä ihmisiä kiinnostaa se, että onko oman kodin lähellä Prisma riittävällä etäisyydellä, onko se Sale lähimyymällä siinä kävelymatkan päässä. Ja jos näin on, niin todennäköisesti ihmiset on aika tyytyväisiä, jos sieltä löytyy vielä se ABC-polttonesteen automaatti järkevän etäisyyden päästä. Niin näähän on ne asiat, mitkä ihmisiä tietysti kiinnostaa. Ja tietysti tämmöisenä esimerkkinä palvelun tärkeydestä muistan omalta uraltani, kun tämmöisten viranomaissäännösten takia niin oikeastaan kustannukset nousi niin korkeiksi, että jouduttiin pari polttonestepistettä sulkemaan, niin kyllä siinä toimitusjohtaja aikamoisen tukkapöllyn omistajilta sai, kun kävi siellä huonot uutiset kertomassa, ja se on tietysti ihan ymmärrettävää, kun pienellä paikkakunnalla ollaan, niin, ja yleinen trendi on se, että palvelut sieltä pikkuhiljaa poistuu, niin on ihan päivän selvää, että se ei sitä paljon kiitellä, vaan jokainen tämmöinen pienikin palvelun menetys on aika iso tappio, ja se on ihan ymmärrettävää totta kai. Kyllä pienillä paikkakunnilla niin se palvelun ylläpito lähtee siitä, että S-ryhmän täytyy olla konseptit erittäin kilpailukykyisiä ja tehokkaita, ja että ne pystyy pienillä väkimäärilläkin myöskin toimimaan. Se on se peruslähtökohta tietysti. Ja toki tietysti yhteiskunnalta toivon semmoista tukea näihin ajatuksiin, ettei tämmöisiä ylimääräisiä viranomaismääräyksiä ja kustannuksia nostavia määräyksiä, on ne sitten Euroopasta tai mistä hyvänsä tulisi. Että se on valitettavasti vähän niin, että monet sinällään isommilla markkinoilla toimivat määräykset niin tuolla maaseudulla tuntuu vähän kohtuuttomilta ja nostaa turhaan sitä kynnystä. Ja kun tiedetään, että väkimäärät vähenee, niin se on monta kertaa aika pienestä kiinni, että saako sen lähimyymällä enää pyörimään vai ei. Ja se on tietysti iso menetys pienelle paikkakunnalle, jos se lähimyymällä sitten sieltä menee, niin kyllä se on sitten varmaan se viimeinen niitti sille paikkakunnalle. Mutta kaikkihan lähtee siitä, että miten yhteiskunta kehittyy, että kauppahan on yhteiskunnan peili, että jos sieltä maaseudulta pikkuhiljaa ihmiset katoaa, koulupalvelut, terveydenhuoltopalvelut ja muuta, niin kyllä se kauppa on usein se viimeinen, mutta ei sekään sinne jää sitten, jos sieltä ihmiset pikkuhiljaa häviää, ja siinä mielessä se on hyvin riippuvainen siitä, miten yhteiskunta muuten kehittyy. Vaikeista on kuvitella, että kauppapalvelut yhteiskunnan järjestettäväksikään menisi. Että kyllä tietysti semmoiselle kasvupaikkakunnille niin aina löytyy varmasti joku, joka kauppapalvelut sinne tuottaa. Että ehkä siellä osuuskaupan rooli on enemmänkin olla sitten kirittäjä hintatasossa ja luoda sitä kilpailua. Ja sitten pienemmillä paikkakunnilla niin näyttää olevan niin, että jää osuuskaupan tehtäväksi olla sitten se viimeinen, joka siellä kauppapalveluja pitää. Ja se on tietysti niin kauan mahdollista, kun meillä on sellainen konsepti, joka sitten kuitenkin kaupallisesti omilla edellytyksillään pärjää, että tietysti tappiollista toimintaahan ei voi kauhean pitkään pyörittää. Ja se oppi meillä karvaana on siellä 70-80-luvulta olemassa, ja siinä mielessä lähtökohta tietysti täytyy olla se, että aina palvelu tehdään, jos se kantaa itse itsensä, ja sitä kautta on perusteltu. Kyllä, kaikki lähtee siitä, että jos on jäseniä lähes jokaisessa kunnassa, niin kyllä siellä on silloin siellä yksittäisellä jäsenellä on se tarve saada palvelut itselleen mahdollisimman lähelle, ja sitä tehtävää kun toteutetaan, niin kyllä siinä väistämättäkin se ei ihan pienellä markkina-osulla onnistu, vaan kyllä siinä joutuu sitten menemään pienemmillekin paikkakunnille. Ja kyllä S-ryhmä on varmasti sen takia suuri, että valtaosa suomalaisista on S-ryhmän omistajia, ja sitä kautta kun omistajille palveluja tehdään, niin jos ne on vähänkin onnistuneita ja hyviä, niin kyllä sitä silloin väkisinkin suureksi kasvaa, kun ympäri Suomea palveluita laajasti tehdään. Paras keinohan mun mielestä lisätä kilpailua on se, että me luodaan mahdollisuuksia kaikille yrittäjille, yrityksille niin kuin tuoda kilpailevaa toimintaa. Sitähän S-ryhmä kannattaa, ja musta kaikkien pitäisi semmoista kannattaa. Että Suomihan on vähän hassu maa siinä mielessä, että meillä yritetään lisätä kilpailua lisäämällä sääntelyä, joka on vähän sellainen tsaarin aikainen tapa ajatella asioita. Että mun mielestä pitäisi enemmänkin luoda kaikille mahdollisuuksia ja kaavoituksellisin keinoin, aukiolojen keinoin, ja sitä kautta varmasti kyllä aina jos on markkina, niin varmasti aina sinne joku tulee tarjontaa myöskin tekemään, ja sitä kautta se kilpailu tulee. Että S-ryhmälle tietysti iso haaste, ja usein on monelta kysynytkin, kun moititaan, että vaikka osuuskaupassa teidän markkinaosuus on liian korkea, niin on sitten kysynyt vastakysymyksiä, että no mistä päin sitä pitäisi sitten pienentää. Koska silloin tullaan taas tähän kysymykseen, että no kenellä on oikeus niihin kaupan palveluihin, koska jostain silloin joudutaan se osuuskaupan oma myymälä lopettamaan tai se siirtyy toisen kyltin alle, ja eihän kukaan halua sitä omalta kohdaltaan. Se on helpompi lopettaa naapuripaikkakunnalta kuin omalta paikkakunnalta, ja siinä mielessä se markkinaosuus väkisinkin nousee aika korkeaksi, jos keskitytään muihinkin kuin kasvupaikkakuntiin, niin kyllä se väkisinkin täytyy silloin nelosella mielestäni alkaa, jos meinataan tasapuolinen verkosto tehdä jäsenille ympäri maakuntia.